Tervetuloa kuulolle. Nyt saatte kuulla uratarinan, että miten minusta tuli myyjä ja miten minun ura on mennyt. Ja toivon, että tämä tarina inspiroi teitä muita ja sitten ei haittaa vaikka poikis myös uusia työmahdollisuuksia. Että ei muuta kuin ottamaan yhteyttä, jos herättää kiinnostusta. Mä keskityn tässä pääsääntöisesti tuohon myyntiuraan, koska se on mulla kaikista pisin. Mutta lähden tuolta niin koulumaailmasta, kun siellä aina se on jokaisella oma tarina, että miten se tie kulkee siihen pisteeseen, missä nyt ollaan. Ja mulla lukioon mennessä jo mietin, että lähdenkö kauppakouluun vai sitten lähdenkö lukioon. Ja no, paras kaveri meni sitten lukioon ja päätin sitten, että menen myös itse. Ja niistä mentiin lukioon ja käytiin lukio läpi ja sitten armeijaan. Ja armeijan jälkeen kova mietintä päällä, että mitä sitä nyt tehdään isona ja mihin lähdetään opiskelemaan. Ja silloin hainkin poliisikouluun ja kävin haastattelut ja kirjoitin aineen ja näin tuolla Jyväskylässä, kun oli siellä töissä ja sain sitten kutsunkin Tampereelle sitten fyysisiin testeihin, mutta en sitten siihen osallistunut, kun olin päässyt siinä välissä Rovaniemelle opiskelemaan insinööriksi. Ja niin minä sitten luin insinööriksi ja olinkin siinä insinöörihommissa useammassa paikassa, että maanmittauslaitoksella oli ja Oulun kaupungilla mittapuolella ja sitten olin Geobotnialla, vähän kairauksia tehtiin ja maastomallia ja sitten olin Destialla viimeisenä, olin sitten jo valmistumisen jälkeen niin vajaan vuoden mittapuolella ja työmaalla pyöri. No sitten 2008 kaikki määräaikaiset tai kenenkään määräaikaisen sopimusta ei jatkettu ja siinä joukossa itsekin olin ja piti taas miettiä, että mitä sitä isona tekisi ja niin mä ajattelin, että nyt mä kokeilen sitä myyntiä, että mä olin sitä jo lukion mennessä miettinyt ja että nyt mulla on tilaisuus ja niin mä lähdin myymään ja ensimmäinen myyntipaikka oli sillä, että siinä pääsääntöisesti myytiin puhelimella ja totta kai se jännitti ihan älyttömästi, kun itsekin on alun perin ollut ujo, mutta kyllä se on tässä matkan varrella karissut sitten pois, mutta empatiakyky on jäänyt, mikä on paljon sitä auttanut. Ja mä ehdin kuukauden olla siinä myymässä, niin esihenkilö tai firman omistaja tuli, että Heikki, että voitko sinä ruveta vetämään toista myyntitiimiä ja siinä oli 10-15 henkiä ja minä, että kyllähän minä voin ruveta hetken mietinnän jälkeen ja niin sitä oltiin esihenkilönä sitten kuukauden jälkeen ja mentiin sitten ihan toiselle toimistollekin vielä sen porukan kanssa ja siinä kyllä oppi myynnin pähkinänkuoressa ja sanoisin, että puhelimella myyminen, niin se on yksi kovimpia hommia myynnin alalla ja ainakin mitä itse on törmännyt ja se vaatii todella kovaa päätä ja taitoa, että pystyt puhelimessa lyhyessä ajassa vakuuttamaan asiakkaat. Tosi hyvä oppikoulu oli ja olen kyllä kiitollinen kaikille muillekin työnantajille, ketä tässä matkan varrella on ollut ja työkavereille. Jokaiselta on jotakin oppinut. No sitten sieltä lähdin tuohon talon myyntiin ja mulla oli aluksi tosi pieni alue siinä, mutta siinä
kaikki mahdollisuudet oli melkein käytettävä. Mutta se lähti hyvin käyntiin. Kastellitalolla olin myymässä ja ensimmäisen vuoden jälkeen sitten Oulusta lopetti myyjä, niin esihenkilö tuli, että haluatko Heikki ottaa vähän isompaa reviiriä, että rupiat myymään myös Ouluun. Ja niin sitä alettiin ja Oulussa mä kyllä asuinkin silloin, että se oli sellainen luonnollinen ja tykkäsin ihan älyttömästi niin kuin sitä talonmyynnistä ja siinä sai ihmisten suurimpia haaveita olla toteuttamassa. Ja sitten varmasti sopii myös omaan profiiliin sillä hyvä, että en ole ehkä semmoinen tyypillisin myyjä tai myyjäprofiili, että on harkitsevainen ja empaattinen ja suht rauhallinen. Ja siinä sitten Kasteli-aika kesti noin 11,5 vuotta ja mä olin siinä melkein koko sen ajan olin myös strategiaryhmässä ja mallistotiimissä ja tein paljon semmoista kehitystyötä ja sitten siinä tuli se aluerakentamiskonsepti, niin siinä olin myös mukana alusta loppuun ja esihenkilö siinä oli todella hyviä, opin siltä paljon ja myös kemiat passasi hyvin yhteen, niin se toimi älyttömän hyvin. Itsenäistä hommaa. Ja no sitten ajan myötä niin ei siinä satoja taloja myyä, niin tuntui, että sitä voisi jotakin muutakin tehdä ja siinä vaiheessa tuli sitten tuo kiinteistösijoittaminen mukaan ja ostin ja myin ja vuokrasin asuntoja. On tietysti edelleenkin niitä ja mukava homma ja se voi ehkä joskus olla työkin, mutta ei ehkä vielä tässä vaiheessa. Ja no sitten tuli semmoinen olo, että jotakin pitää kehittää taas uutta, että teillä on ollut aina semmoinen, että haluaa mennä eteenpäin ja kehittää omaa osaamista ja semmoinen eteenpäin menemisen tahto ja no silloin tuli mahdollisuus lähteä sitten tuohon toiseen talofirmaan niin esihenkilöksi ja uutta liiketoimintaa käynnistämään ja siinä sattui olemaan vielä entinen kilpailija ja oltiin kyllä oltu kavereita vaikka ja itsellä on ollut aina semmoinen tapa, että oli sitten kilpailija, yhteistyökumppani tai mikä tahansa, niin aina pidetään hyvät välit kaikkiin. Että siltoja ei polteta, että saattaa löytyä niin kuin yllättäviä yhteyksiä. Ja no, siinä oltiin sitten, kehitettiin liiketoimintaa ja mun tehtävä oli sitten johtaa myyntiä ja rekrytä ja rakentaa myyntiorganisaatioa ja sitten taas mallistohommaa siinä vähäsen ja sitten konseptoida tavallaan sen myynnin tapa toimia ja sitten myyntijärjestelmät ja muut pystyy ja no siinä olin sitten pari vuotta ja sieltä sitten siirryin tuonne edelliseen työpaikkaan ja siellä oli sitten tehtävänä myyntijohtaja ja sekin tuli sitten sillä tavalla, että se oli entinen yhteistyökumppani, jota mä olin auttanut alkuun. Oli hommannut sille sokkelihommaa ja sitten se kasvoi isoksi suuryhtiöksi ja kansainvälinen yritys nykyään. Ja siellä sitten johdin myyntiä ja sitten markkinointia ja tarjouslaskentaa lopuksi. Ja oli sitten johtoryhmässä myös ja sitten strategiatyötä tein sielläkin. Ja sitten tämmöistä kilpailukykyryhmiä vedin, että tosi laaja ja antoisa homma ja sieltäkin retkeltä opin paljon. Ja nyt sitten sieltä jäin pois hetki sitten ja
mietin tässä, että mitäköhän sitä seuraavaksi, että tämä vaihe on tietyllä tavalla semmoinen mielenkiintoinenkin, kun ei tiedä, että mihin sitä päätyy. Ja itse kun on utelias luonne, niin jopa tykkään tästä vaiheesta ja on käynytkin aika monessa paikassa nyt porisemassa ja itsellä on semmoinen halu, että pystyisi omalla osaamisella tuomaan semmoisen lisäarvo, että se olisi pitkäaikainen hyöty sitten sille työnantajalle tai yrityskumppanille tai kuka tahansa. Ja on toki tässä pyöritellyt sitäkin, että rupeaisiko jakamaan myös sitä omaa osaamista oman yrityksen kautta tai jotakin muuta omaa liiketoimintaa. Mutta jos sulla sattuu olemaan jotakin mielenkiintoista, niin laitapa viestiä, niin ihmetellään yhdessä. Kiitoksia ja olisi mukava kuulla myös sinun tarina, että jokaisella meillä on omaa uraa ja omaa polkuja. Se olisi näin videon välityksellä mielenkiintoista kuulla. Kiitos mielenkiinnosta.